No niin, tiistai. Kyllä näillä pärjää tämän päivän. Mä en muuta keksinyt safkaani, makkaraa ja ranskalaisia. Ja vähän kahvia. Kyllä näillä pärjää sitten. Ja ranskalaisissa salatin kastiketta, että paistetaan sitä sitten. Kyllä on hyviä. Joo. Ja kyytipojaksi kaksi leipää juustolla. Kyllä. Ja näillä pärjää. Joo. Tästä tää tiistai sitten lähtee kunnolla käyntiin. Joo. Eli näihin kuviin ja näihin herkullisiin hetkiin täältä tähän.